No, terve taas kaikille. Ja nyt tämmöinen kokeilu vaan, että kun jossain netin syövereissä näin, niin joku oli tehnyt semmoisen viritelmän, että sai niinku anteeni tuohon telkkariin ja muka satelliittikanavat näkyy. Voi olla, että ne varmaankin saa näkyviin, mutta mä en tiedä nyt varmaksi, mutta semmoisen mä huomasin, mä kokeilin nyt. Siinä on normi anteenin piuha, eli mun on piuhan pää irti, se on tuossa telkassa kiinni, eli ei tule kuvaa. No sitten rakennelma, niin mä kaivaan sen tosta. Rakennelma on ton näköinen. Siinä on vanha Nokian laturi, kaapelit avattu ja sitten toi vanha tommosen antennijohdon löysin, niin siihen pistin vaan tolleen noi kaapelin päät ja vähän nyt yritin sen verran teippiä kääntää, ettei ne kosketa ainakaan toisiaan. Otas mä pistän ton teipin takaisin, se on vähän huonosti nyt. No sen verran lisäsin teippiä tohon, ettei ne vaan kaapelit tai liitokset satu ottaa toisinsa ja se rakennelma, niin kuin sanoin, siinä on se vanha Nokian laturi. Tuolta on kaivettu se ulkokuori, eli niin kuin maapuoli, tai se mikä vaippapuoli. Ja tässä on niin kuin sydänlanka on kiinni tuossa mustassa. Ja nyt sitten kokeillaan. Mulla on pistoke tässä. Mä nappaan tämän toisen pistokkeen tuolta irti. Eli pieni hetki mä saan vaihettuun. Eli nyt mulla on siinä se kiinni toi rakennelma. Ja kattokaa telkkariin. Nyt mä kokeilen, niin pieni hetki, kun mä saan käännetty, joo. No peruskanavat, pelaa. Nyt, mihinkö mä menin? Joo, peruskanavat pelaa, näkyy. Ja mä oon muuten jossain antenni TD, täytyy nyt katsoa itsekin, missä mä oikein oon. Joo, ihan kaikki peruskanavat pelaa. Elikkä jos niin kuin sattuisi antennit nyt menee rikki, niin ainakin jotain näkyisi. Että ei jos kaapeli on paskana, niin tolleen saatte tehtyä antennin, mikä nyt, joo, kyllä tämän nämä peruskanavat pelaa täällä, ihan kaikki. Mutta sitä mä en tiedä sitten, että näkyisikö joku hemmetin tossa ei ole palvelu enää käytössä. No siinä, joo, että osas niissä on, mutta kyllä, kaikki peruskanavat pystytte katsomaan täällä. Joo, ihan täyttä häkää. Joo, siinä. Eli tolleen saatte antenni tehtyä. Eli siinä on vanha laturi, kaapelit tolleen, ne on rumasti nyt laitettu, mutta siinä on niin kuin sydänlangas toinen ja toinen on siinä ulkolangassa ja siinä on kääritty niin kuin nipulle ja pyöritetty yhteen vähän nyt teippiä ympärille, ettei ainakaan toisiinsa ota. Siitä ei ole mikään ihmeellinen homma, mutta saa ainakin telkkarin näkyviin. Se on kaikille moi.